Ei se. Olkaa hyvä. Kiitos. Pizza sulle, palkka mulle. Minä olen vielä pikkuinen ja siksi tahtoisin. Virvan varvan tuoreeks terveeks tulevaks vuodeksi. Pizza sulle, palkka mulle. Kiitos. Tosi kaunis. Keijon pois. Sini. Kiitos minullekaan. No kaikille meille. Tullaan toi hattu. Noniin. Virvan varvan tuoreeks terveeks tulevaks vuodeksi. Pizza sulle, palkka mulle. No kiitos, kiitos. Oi, ite on. Tuolla auto. Oi. Kyllä työ osaatte näkkiä. Olitteko te syömässä just? Tosi lämmin iri. Syöt vaan. Virvan varvan tuoreeks terveeks tulevaks vuodeksi. Pizza sulle, palkka mulle. Kiitos. Äiti, mutta vatteko vielä? Äiti pitää haluaa. Mutta onpa hieno. Tuu tonne kertoa. Hyvin. Eikö jätä tänne töihin? Kuka on laittanut? Se vitsi. Töihin. Hieno. Isa. Palkka mulle. Terveeks tulevaks vuodeksi. Pizza sulle, palkka mulle. Oli hyvä teille lippilämpiä. Elää ruppat kolikot. No ei tarvita edes palkkaa. Niin just. Hyvää mieli on Riikka. Hyvin palkkaa. Ei. No sinä saat tämän palkan. Ei palkkaa. Ei palkkaa. Ihan hyvin. Oppia tämän maailman paljon paremmin.
Ei. Siitä ei riittänyt kyllä kaikille. Ei puisilla vaan 2 munaa. Kengätpäs jaasta, että nyt pitää meidän virpoon. Muuten teidän pitää hätä mies pois. Niin, koska me ollaan virpoja. Alma olisi halunnut tulla esiin. Eli mä näen puhelimella, niin se on yhden tapaa. Isemassa. Alma olisi halunnut kukkaan, mutta se ei voinut Alma vaan sanoa, että onko se välein takapekin. Noniin. Virta varmaan tuoreeks, terveeks, tulevaks vuodeks. Pizza sulle, palkka mulle. Ekstra. Tervetuloa. Tervetuloa. Tervetuloa meidän hoitamaan. Mitäpä kuvailit? Tervetuloa. Niin on. Mummo katsoi tuolla tiimarissa oli niitä värejä, millä voi tehdä. Kyllä ne saa aika enää. Koko ajan tuli sinne. Nyt se palli. Loppu. Tehdään.